Lehtisen Tuomas tässä, terve. Nyt on helmikuun loppu ja 24. päivä itse asiassa vuosi 2019 ja pitäisi alkaa lähteä treenaan vähän oikein, että saataisiin tällainen vanha äijä vielä kuntoon. Tuossa tuo taustaa sen verran, että no ensinnäkin kahden lapsen isä, yrittäjä, näkyy varmaan silmäpusseista, että tuo meno riittää päivisin, ei ole tullut hirveästi eikä riittävästi levättyä, mutta sekin on yksi asia, mikä pitäisi ottaa tässä huomioon seuraavan 12 viikon aikana. Mulla on siis ollut ongelmia alaselän kanssa, ylipäätään tuon lantion seudun kanssa. Nopea juokseminen on täysin pois kuvioista, heti revähtää takareidet, tulee ongelmia, selkä menee lukkoon. Sitten mulla on tuossa rintalihas revähtänyt vähän aika sitten, ei pysty tekemään oikein punttia, penkkipunnossa sillä ollenkaan. Sitten on muutenkin vähän keskivartalon hallinnan kanssa, niin kuin näette, pian ongelmia. Ja nyt pitäisi lähteä sitten treenaamaan. Mutta tuo, ennen sitä mä näytän vähän, mitä tämä touhu näyttää tällä hetkellä. Eli tuo, otetaan vaikka tämä, kun vähän lähemmäs, tuossa mun poitsu yrittää kuvata meikäläistä tälle videolle. Katsotaan, onnistutaanko siinä. Tehdään ekana tämmöinen jalannostotesti. Näette, kuinka heikossa kunnossa tämä kaveri on. Eli selkä seinää vasten. Ja tuo, tästä yritän nostaa polven ilmaan, niin normaalisti pitäisi saada paikoilleen, mutta meikäläisellä se menee näin. Eli ei tuu mitään tukea tuolta lantiosta. Otetaan toisella jalalla. Taas toinen jalka vähän parempi, mutta sinne se kaatuu. Ei pysty pitämään itsensä kunnossa. Täältä puuttuu näköjään kunnolla se potku. Katsotaan vielä vähän eteen taivutusta ja muuta. Pystykö Sampa tarkentamaan, mekko vähän kauemmas, niin nähdään, että kuinka paljon tää taipuu tää kaveri. Eli jalat suorana. Tätä mä oon sentään yrittänyt edes tehdä viimeiset 2 vuotta. Venytellä, että sais takareisi auki, mutta tää on tällä hetkellä tilanne. Sen verran päästään ja sattuu niin pirusti. Sitten vielä noi etunojapunnerukset. Eli tällä hetkellä toi rintalihas antaa ehkä sen verran, että pystytään tekemään tällainen sellainen kymmenkunta. Ja sattuu koko ajan tonne. Eli tossa on niinku testi, mitä pitäisi yrittää tehdä tässä kerran kuukaudessa. Ja se ohjelma, mitä mä lähden nyt tekemään, niin on toi 12 viikon Natural Bootcamp. Äläs naureskele siellä, tää on vakavaa touhua. 12 viikon Natural Bootcamp ja sit siihen samalla toi toiminnallinen vatsatreeni. Ja jotta mä pystyn sitouttamaan, jotta mä sitouttaisin itteni tähän tekemiseen, niin mä yritän lähettää näistä treeneistä aina välillä pikku videopätkiä, vähän kuulumisia, miten nämä hommat etenee. Älä pistä Samppa kättä eteen siihen kameraan. Tulee häirittämään sitä kuvausta ja tulee lähden aina ohjeistaan tässä samalla. Mutta katsotaan mihin päästään. Eli tavoite on se, että ensi kesänä pääsisi yleisurheilukentällä korkeutta 170, kolmiloikkaa on 12 metriä liian hurja tulos, seivästä 3 metriä. Siinä voi olla vähän haastetta kelle tahansa, mutta että nyt 12 viikkoa kroppaa kuntoon, sen jälkeen lähdetään tekemään vähän lajitreeniä ja palataan astialle, kun päästään näissä treeneissä eteenpäin. No niin, se on moro.